Moi, hyvää päivää teille kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Jäätävät fotopompit sieltä heti. Tänään me ollaan haastamassa jengiä pikku tyynysotaan. Tästä tuli ihan saatana siis. Toivottavasti saadaan mahdollisimman moni piristymään ja lähtemään messiin pakomaan toisiaan. Kela millaista tässä saattaa tulla. Siis mua huvittaa nyt jo. Katsotaan. Lähdetään kokeilemaan. Lähdetään. Semmonen pikku tyyny sotapäivä tänään. Alkaa pikkuinen aurinko laskee. Me jäätiin oikeesti terä. Ja mun nenäänkin. Nyt se on korvas. Me jäätiin kyllä vielä nauttii sitten Helsingin keskustaa pikkusen aurinkosta. Istuttiin hetki terassilla. Ei mitään sen kummempaa. Jep, mullakin on nenä aivan paljon. Näet sä mikä nenäkorufleksi. Hitto oli hauskaa, siis ihan helvetin siistiä. Älyttömän hauska video kuvata. En olisi uskonut, että näinkään moni suomalainen olisi lähtenyt tyynisotaan tolle ihan... Ehkä meillä on jotain patoa omia meillä kaikilla suomalaisilla talvelta, että niitä on kiva päästä tolleen purkaan. Mut me ajateltiin, että me haluttais oikeesti mahdollisesti kuvata tästä niinku muutenkin toinen versio, mutta... Mitä te fiilaatte? Niin, painakaa, jos, siis tää on aina tää tykkäyskerjaus, mutta siis tykittäkää sitä peukkua, jos oikeesti diikkasitte, koska se on aina semmoinen selvä merkki, että tota... Jep. Koska lähdetään. Jos video niinku oikeesti, jos siellä on ihan hitosti yläpeukku, niin sit tietää, että jengi fiilaa. Kyllä. Ja sit tulee part kakkosta. Ja siis, suolana. Jep, nimenomaan. Instana, ja siis voitte laittaa vaikka kommentteihin, että onko teillä jotain, että haluatteko, että me mennään johonkin huvipuistoon tai kuntosalille tekemään. Tai kaupunki, tai... joku kaupunki, mihin me mennään niin, haastaa jengiä. Ulkomaille, ei ole sanotaan näin, että ei ole tyhmiä ajatuksia. Me haluttais ei mahdollisesti... ole vaan tyhmiä ihmisiä. Ne on vaan, niin, nimenomaan, juuri näin. Mutta mulla ei ainakaan tähän enää mitään mut sanottavaa. Nyt hei, nauttikaa kesälomasta kaikki, joilla se alkoi, ja tota, olkaa nätisti. No niin, me nähdään seuraavassa videossa. Somet löytyy tuolta alhaalta. Tosi ihanasti. Moro!